Tervetuloa Minecraft Hypixelin servulle TNT niin pari Jerjerin kanssa. Ja minun nimeni on Allu tietysti, pitäähän se ainakin sanoa. Jerjerin kanssa tänne Hypixelin servuille TNT Rania pelaamaan. Meitä on juuri nyt 12 sopivasti tänne tullut. Hypixel vie. Ja peli alkaa nyt. Nyt peli alkoi. Ja nyt se varmaan alkoi. Katsotaan. Ja nyt se on alkoi. Ja me tiputtiin heti siitä. Fail. Millä flätillä sä oot? Toisella. Okei. Mä oon ekalla. Et on vikalla. Eihän ekalla. Onko oli vikalla? Väärästä. Ja täällä tulee pelalla. Mä en tiedä, tulee sitten sukunnassa sarja, koska se toinen servu liikaa, se on, ei vitsi, taas mä tipuin. Se oli jotenkin liikaa pelaa ja se niinku mun java kaatu, mukaan kun piti kuvata siellä, joten toivottavasti tää on jokin hyvä. Parempi. Täällä on muuta liian. Täällä on vaan 12, eli tää on niinku helppoa kuvata täällä. Semmoisessa, minne menee niinku 3000 samaa. Niin se on muuten on vaikeeta. Jep. Mä tipuin. No. Mä oon tokalla flätillä. Mä oon kolmannella. Niin, täältä tulee sit pelaa. Mä oon nyt neljännellä. Mä tipuin suoraan pitkän tiputuksen ykkösflätillä. Ei moi, mä en varmaan näe sut. Tuolla saat. Tuolla säkin. Mä teen ainakin tämmösen oman alueen, missä mä voin kulkea niinku vähän aikaa. Yksityisesti. Ai perhana, mä katsoin kaikki mun doubles. Oh, that is possible. Sinne Jerjer lähti. Monta pelaajan jäljellä 6. Mä katson sua kreatiivilla näkymästä. Mä asun vieressä. Täällä on pelaajia nytten 6. Ja kannattaa mennä vasemmalle. Tuolla on paljon tilaa. Joo. Pelaajia ei lähellä paitsi toisella puolella tätä samaa flättiä. Ei perhana! Noniin. Paina sänkyyn. Paina sänky. Noniin. Oot sä spawnilla? Olen. Kiitos. Lopetaanko tää video tähän? Lopetaanko tää video tähän? Sitten tuli vaan 2 minuutin pikku video. Okei. Tehdään jos kuollaan, niin mä lopetan tai kunnes peli niin loppuu. Mikä peli? No, tää nyt silleen vaikka niin. Tää nyt lopetaan tähän tää video. Ihmeessä tykätkää. Tavoitteena nyt on 5 likeä. Ja vähän näyttökertoja myös. Ehkä semmonen 10, 20, 30, 3000, 3 miljardia. Matonta menoa. Joo. Ja mun kaveri muuten on 101 näyttökertaa. 301 näyttökertaa. Menkö ihmiset ilman Sumi Teemo? Se kaveri. Ihmeessä, silläkin on hyviä videoita. Sitten varmaan. Ja